asia, johon sitten tämän komitean pitäisi selvityksien tutkimusten jälkeen ottaa kantaa. Mutta tietyllä lailla, kun on rakennettu sosiaaliturva aikana, niin myös kiinnittää sitten syyperusteiseksi tämä muutos voisi olla isoja. Voisi olla myöskin ahdollista, niin sen takia sitä ei ole kiveen perusteen tässä lähteä muuttamaan. Poliittisia päätöksiä odotetaan, mutta mikä rooli on kevään päällettäjällä sinne poliitikkojen suuntaan? Itsekin olet ollut monen eri puolueen ministerin alaisena sosiaali- ja terveysministeriössä, joten tunnet hyvin laajasti poliitikkoja. Kuinka painava sinun sanasi on jatkossa siellä poliitikkoja? No, toivoisin, että se painaa, koska toki koen omaavani aika paljon tietoa näiden vuosikymmenten aikana hankittuna. Toivon, että keskusteluyhteys pysyy ministeriöön ja poliitikkoihinkin hyvänä jatkossakin. Mikä erityisesti sinua koskettaa tässä työssä? Siis kenen asioita erityisesti nyt pitäisi viedä eteenpäin? Ketkä ovat heikommalla tolalla? No, tummana on se kirjasto näköjään. Lämpimimmin suhtaudun siihen, että näitä kuntoutusasioita pitäisi viedä eteenpäin. Itse olin tuon kuntoutuskomitean varapuheenjohtajana johtajana muutama vuosi sitten. Ja siinä kävi ilmi, että ihmiset putoaa sieltä sosiaaliturvan piiristä, kun heillä ei ole oikeita putkia, joita kautta he voisivat sitten tulla kuntoutetuiksi ja takaisin työelämään. Ehkä se on klisee, mutta työ on parasta sosiaaliturvaa. On vaikea saada esimerkiksi mielenterveyspotilaille kuntoutusta. Miten nyt sitten käytännössä, kun Kelalle kuuluu myöskin tämä terveyden ylläpitopuoli, niin miten tässä pitäisi tehdä, että saataisiin kuntoutusta tarpeeksi? Kyllä, siellä on kalenteri täynnä tutustumista tähän Kelan toimintaan.
Ai. Toivottavasti ei tule autoja vastaan. Saa kierrellä tasapainotella menemään tätä tietä, että huhhuu. Huhhuh, mitenkään tuosta pääsee mökille tostakin mutkasta saatana takaisin tuulessa. Huhhuh. Mäkiä, kapeeta.
pitemmän kautta, niin siellä on vielä isompia mäkiä. Yeah.
tapauksessa. Poliisi tutkii toistakin artistipetosta, joka tehtiin laulaja Kaija K:n valeprofiililla. Myös tämän petosyrityksen pankki sai estettyä. Artistipetokset ovat uusi ilmiö, mutta rakkaushuijaukset ovat poliisille tuttuja. Niistä tulee yhä enemmän rikosilmoituksia. Rakkaushuijauksissa uhria, lähes aina naista, lähestytään valeprofiililla. Naiseen luodaan suhde, ja juuri ennen kuin mies on tulossa ensivisitille Suomeen, tapahtuu esimerkiksi onnettomuus ja tarvitaan rahaa. Ja naiset lähettävät. Isompia summia on tuommoinen noin 300 000 euroa, asti sitten on 200 000, ja ne on niin suurimmat summat. Suurin osa huijauksista tehdään ulkomailta. Poliisin arvion mukaan rahat päätyvät Afrikan maihin, joista tekijöitä ei käytännössä saada koskaan kiinni. Kun ihminen on voinut säästää poikaisen rahaa, on käynyt töissä, elänyt säästeliästi ja on voinut saada perintöjä sieltä. Nämä kaikki menee ja sitten kun ne loppuu, niin sitä otetaan vielä lainaa siihen päälle. Rakkaushuijauksia tulee tutkintaan joitakin kymmeniä vuodessa. Jäävuoren huippu arvioi poliisi. Rahojen lisäksi uhri menettää usein kuvitellun parisuhteen. Rikoskomisario Hannu Portelainen. Hyvin syvissä vesissä käydään, että kyllä tässä on ihan itsetuhoisia ajatuksia ihmiselle. Laulaja Juha Tapio ei kommentoi hänen nimissään tehtyjä nettihuijauksia, koska ne ovat poliisitutkinnassa. Suomessa matkailevien määrä jatkaa kasvuaan. Tilastokeskuksen mukaan kotimaisten matkailijoiden yöpymiset lisääntyivät marraskuussa 6% viime vuodesta. Ulkomaisten matkailijoiden yöpymiset lisääntyivät edellisvuodesta yli 3%. Kaikkiaan yöpymisiä oli noin 1,6 miljoonaa, mikä oli 5% enemmän kuin vuotta aiemmin. Palokuolemien määrä on pysynyt viime vuonna alustavien tietojen mukaan edelleen ennätyksellisen alhaisena. Täällä on näköjään vähän paremmassa kunnossa nämä tiet, että tänne ei ole vettä satanut ja näin poispäin, että ei ole niin kiiltävää. No, tässä että vettä on taas. Tästäkin pääsis vähän oikaisemaan, että taajan ajat ton tähän pisimmän reitin kautta, niin joo, kiiltävän näköistä oli siinäkin. Lämpötila on -1 degree Celsius, 10 degrees Celsius. Median alueella on
korjaa, missäköhän kunnossa asfalttitie on sitten. Näyttäisi, että tästä on hiekkaa veetä. Mitäs tänne on levinnyt jotain mustaa kaapelia? On mitään tuo? Kaapelia.
Baby, eli mikä se on Long Baby. Näin se on kääntynyt Little Baby kiroisti laulamana esityjäksi ja tietenkin esitteeksi. Tässä on merkitty menneisyyden vangi, mutta kirostihan siinä oli solistin tontilla. Rakkaus tässä nyt on ollut teemana hyvin vahvasti näin perjantain aallolla, mutta haittaako se? Musiikista kuitenkin niin valtava osa on kirjoitettu nimenomaan ihmissuhteista ja rakkaudesta, joko puolesta tai vastaan. Yksi suomalaisen iskelmämusiikin rakkaustarinoista on varmasti Armin ja Danin suhde kiemoon tai oli aikanaan. Tämän päivän tässä sometäytteisessä hektisessä maailmassa tuntuu niin sanotut salassa yhdessä elämiset olisi huomattavasti hankalampaa. Aina joku bonnus, jota samantien saat jossain kaikessa levittämään. Joku yksi huomaa, niin 30 muuta mediaa jakaa sen saman uutisen tämän ensimmäisen lähdetiedon. Kyse on melkein minuutista, miten nopeasti joku kohu saadaan leviämään ihan joka puolella. Se on tätä päivää. No, niin tai näin, tämä parivalikko teki hyvää musiikkia aikana yhdessä. Silloin vasta kaiken saa. Thank you.
laululevy Simo Silmi teki vuonna 2004. Se myi kultaa ja seuraavana vuonna vielä platinaa. Tuo levy hitti oli varmasti nimikappale kaikkea hyvää ja se valittiin vuoden 2004 parhaaksi iskelmäkappaleeksi. Eli silloin vuoden paras iskelmä.
hirveästi vastaan. Joutuu keskellä tietä ajamaan nimittäin. Lähet tonne penkkaan päin valumaan sitten. Musiikillinen ura alkoi vanhempien mukaan noin 5-vuotiaana radion laulujen tahdossa. Se on varmasti aika
maassa ja kaikki oli maassa. Etu auto ja hyvä, hyvä. Liukas tää on. Ja
hetkellä suuta tässä körötellä, että ei vaan autoja tulisi. Siitä näet ja kuulet lisää Ylen kanavilla, televisiossa ja radiossa. Kyllä se siitä. Mauno Koiviston elämäntarina. Ihan tsujona mä neiku. Jaksossa Yle TV yhdessä. Koivisto. Arkisen. Jarru paino. 26. joulukuuta alkaen. Ja Yle Radio yhdessä 8-asainen radiosarja. Erittäin salainen Mauno Koivisto. Myös 26. joulukuuta alkaen. Arkisen 10:12. Molemmat sarjat luonnollisesti myös Yle Areenassa. Mä annan taattua Suomi-iskelmään tarjoilla ja seuraavaksi solistuneet myös Suomi. Rinnuttele yö, se on laulu, joka kuullaan seuraavassa hetkessä. Tää jos mikä saa ison osan kansasta kääntämään suupielet ylöspäin ja hymyn kulmiin. Menee ihmeessä illalla jonnekin rumpalle päättämään, eli tansseihin. Viikonloppuna tanssipaikat ympäri Suomen täyttyy taas iloisista tanssijoista. Nuorista ja vanhoista, sulassa sovussa, askeltavassa, varitanssin ihanassa maailmassa. Mikä sen tietää, vaikka sieltä joku joskus lähtisi saatellekin ja sitten vaikka rivuttelisi yöntä.
tuolla mäessä on vähän valkoisen näköistä. Ai ai. Onnestaan, että on tämmöinen, että vähän pitäjä on ja pihan tuollainen peili. Tässähän tämä kirkastuu onnesta täällä mäen päällä vasta. Pääspähän ton mäen ylös. Ai vai vai. Etumutkassa autoon. Muutenkin jo kapeeni. Tää on hyvä tämä tässä. Ja jos joku sen muuttui vastarannan kiskiksi ja totesi, että niin varmaan ja tanssimaan pitäisi alkaa. Kyllä se kuule on niin, että tämä mies ei tanssi. Ei siinä mitään. Se on ihan hyväksyttävää. Vaivalle voi mennä. Tää on vähän limasen näköinen. Minä olen Marko Maunoksella ja toivotan sinulle erittäin hauskaa viikonloppua. Juho ja Mika päättää tämä tunti tällä kertaa. Tämä mies ei tanssi. Heippa. Vielä olisi viimeiset 150 metriä. Autoa tuu vastaan tälläkään. Tää se on kyllä nyt semmonen paikka. Ai ai ai. Pihaan päästi. No mites tää piha sitten? Tää on kans yksi. Tämä on kans yksi limaluikku niin sanotusti. Tän pitäis tuonne oikealle päin kellaa saada. Laitetaan tähän näin. Oh. Se on siinä. Herra jästäs käreissä. Kyllä on tie kurjessa kunnossa. Tällaista täällä. Maalla mukavaa. Jep jep.